Miten meni? Hyvin meni. Tosi kiva oli. Joo, maali sellaan ja oli ihan raikasta. Raikasta ajoittain. Te on tullut aika monta kertaa messissä. Niin mitä te sanoisitte semmoiselle, joka istuu siellä himassa ja ajattelee, että en mä tiedä, jos pystyn? No kyllä mä siis ehdottomasti kokeilemaan ehkä tuollaiselle lyhyemmälle matkalle ensin. Ja sit ottaa sen tavallaan vähän niinku retkenä. Joo, sama juttu, nyt kun oli tarjolla kuitenkin niin monta eri matkaa ja se supersprint, se oli se niinku lyhin, kyllä, matalan kynnyksen setti, niin ihan ehdottomasti mukavaa.